No niin, eli tuosta Sanna Ukkolan viimeisimmästä showsta, niin vähän niin kuin, että millä mandaatilla Harakka on oikeudellinen määrittämään sen, että mikä on tarpeeksi pyydetty anteeksi ja milloin asiat saadaan anteeksi, koska hän niin kuin sanoo siihen tyyliin, että, että tämä on edelleen voimassa, eli anteeksi ei ole annettu. Niin millä ihmeen mandaatilla tai miten hän edes pystyy niin kuin määrittämään sen, että mikä on niin kuin tarpeeksi pyydetty. Ja niin kuin, sitten kun hän sanoo, että teoilla, niin en mä tiedä, onko hän itsekään nyt ihan täysin puhdas pulmunen, että mitä tuossa viime hallituskautta miettii. Mutta se on nyt ainakin viimeinkin hän myöntää sen, että ainoa tarkoitus tällä kohulla on se, että saadaan hallitus kaadettua. Mutta se, mikä tästä tekee aika mielenkiintoisen, että Marini viime kaudella sanoi monta kertaa, että demokratia on puhunut ja SDP on demokratiaa kannattava puolue. Eli silloin kun he istu hallituksessa, niin demokratia on ihan hyvin ja kunnossa, mutta nyt on ilmeisesti, niin kuin, onko sitten taas väärin äänestetty niin kuin yleensä, ja nyt sitä demokratiaa ei enää tarvikaan vaalia, että nyt sillä ei ole enää minkäännäköistä merkitystä enää mihinkään. Niin mietin, että kuinka pitkään niin kuin kansalaiset oikeasti tuommoista touhua katsoo, että, että ainoa syy käytännössä, niin kuin hän myönsi, että tässä tällä kohulla on, että saataisiin hallitus kaadettua. Mutta se, mitä hän sanoi myös, että demarit ja kokoomus menisi hallitukseen, niin hänen mielestään ei tarvitse tehdä mitään leikkauksia. Tai ainakin näin hän sanoi, että semmoiseen hallitukseen kokoomuksen kanssa, ettei niin kuin leikata. Niin ja sitten sitä tarpeellisuudesta, niin siitä voi olla aika montaa mieltä, mutta ei niin kuin nämä jutut, mitä koko ajan julkaistaan, että missä tilassa meidän valtion talous on, niin joko kertoo siitä, että heillä ei ole minkäännäköistä käsitystä valtion talouden tilasta, tai siitä, että se ei vaan kiinnosta, tai sitten se on tarkoituksellista. Nämä niin kuin tulee tällä äkkiseltään mieleen, tai niin kuin pitkään ei ole miettinyt, niin kuin, että mikä tuossa on, että he ei näe sitä koko kuvaa ollenkaan. Mutta sitten ihan tällainen, miettikää sitä, että 40 miljardia, niin kun katsotte budjetteja ja muita, niin 40 miljardia velkaa, ja siihen ynnätte, että meillä on verotus yksi, no tilastollisestikin ihan kärkimaita aletaan olla, ja Marinin hallituskaudella noustiin niissäkin sijoissa ihan reilusti. Mutta se, että meillä tulee jatkuvasti tuloveroja, ja meillä ei ole niin pinttynyttä semmoista, että kierrettäisiin veroja. Eli koko aika tulee valtion kassaan tulee rahaa, mutta silti tehdään edelleenkin 40 miljardia velkaa. Niin kyllähän se laittaa miettiä, että mihin hemmettiin noin isoja summia voi oikeasti mennä. Ja niin kuin, vaikka kuinka niin kuin koettaa ynnätä sitä 40 miljardia, niin kyllä se niin kuin aika työn takana on. Tai ainakaan itse en ole päässyt siihen lopputulokseen niin kuin ihan kunnolla mitenkään, että jos niin kuin ynnää kaikki verotukset ja muut. Ja kun meillä on perintöverot ja sitten on tulovero, kaikesta on niin kuin verojen vero, niin ei se niin kuin, ei niin kuin astu järkeen mitenkään. Että laittakaa mietintää siitä, että mitä demarit nykyisin edustaa ja vasemmista. Ainakaan demokratian ei näemmä kannata, mutta aika monelle kaverille mä oon sanonut, että pohjimmiltaan ne ei kannata demokratiaa millään tavalla, vaikka niin väittävätkin.